vittu. Ai vittu! Mitä helvettiä? Onks meillä 69? On meillä täällä tupakka. Onks meillä 6? Ei on meillä 69 tupakka. En. Joo, on meillä. Vittu, mä vedän Pakki käynnin. huutaa. Älä nyt kuitenkaan. En mä juo paljon. Mä otan pari hörpillistä viinaa, niin ei se oo paha. Ota viinilasi, yksi semmonen En ota, mä otan nyt kunnon rommia täältä ja en juo paljon. Ikinä on vetänyt mitään vittu. Saatana, mikä hoikio, saatana. Vittu. Minä oon enemmän Mä käpäsen tossa ulkona, tässä on, siellä on kivempi. Allu! Kännissä. En mä oo kännissä. Mihin sä puukoo? Allu, mitä vittua? Allu, mihin sä puukoo? Työasioita. Allu. Vittu mä en edes sovakkalauta eikä vittu mitään. Se on pieni etuveto, mutta joo. Mikä veto? Oota vittu. Älä juokse. Allu. Älä jätä. Älä jätä. Allu. Ei vittu. Allu jätti mut. Ei vittu tästä tuu yhtään mitään. En mä näe Allun. Mä oon varma mä näen Allun. Se oli tuolla katolla. Mä vittu näin. Mä näen Allu. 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 Allu, älä jättää. Ai vittu. Heippa! Allu, älä jätä mua. Miten tää käynnistyy? Allu, mä oon kyllä. Ei vittu. Ai vittu. Älä jätä. Tunnisti. Allu. Mihin me mennään? Onks tää mitään baaria auki? Hei, tuo Pohjolan baari saattaa muuten olla niin, auki. Mennään sinne. Älä! Vittu. Allu. Me ollaan Los Santosin kuninkaat edelleen ja... Lapsi vittu. Loro. Ping shilling bitches. Allu. Se ei ollu auki se vaan. Huhhä. Jumalauta pojat, nyt mentiin! Et mene! Hei, nyt mä en kyllä tähän kyytiin vähän. Hei, nyt pysähdy. Miks tää Nyt sun auto ei toimi? Tuu vittu siitä konepelliltä. Et vittu No nyt niin. auto. Jes, kato, meillä on jo aika hyvin vauhtia. Ui. Älä vittu tuli. Allu, ei. Vittu, mä kyllä hyppään sun taakse. Mene vittu. Ai sitpäs, siinä oli vaan... Oja. Nyt, jes. Ei. Ääs. Vittu. Joo, ajamaan. Mitä vittua sä teet? En mä mitään. Mitä vittua sä teet? Ei oo mahdollista ajaa, kun sä oot siellä mun jaloissa. Otaks sä vittu mun nauhoja? Vittu. Ei kun mä otan omia. En ota Omia otat? Joo, niinpä niin. Ai vittu, älä potkis saatana! Ai vittu! Kannattaa mennä nukkumaan. Jos on ihan humalassa, niin kannattaa nukkumaan Ei mennä. mulla taloa. Mun vaimo heitti mun tulosta. Tuo on kyllä aika paha.
Se on minä jätin sut Ootko sinä se Pumpulan vanha työntekijä? Juu. Joo, siltä kuulostaa. Mitä sinä ootkin minulle äsken alas? Ei minä kun sulle alkoi vaan vituttamaan. Juu. Mitä minä sulle tein? En muista enää. Juu. Ui vittu, Onko- sieltä tulee hirviollu valo! Ei vittu! Juu. Pitää mennä! Oikeelle tästä. Vasen. Ei! Ei vittu! Vittu! Ai vittu! Minä olen lentokone. Lentokone. Minä olen lentokone. Miau. Ja minä osun pelämoottori, vittu. Miau. Ai vittu. Vittu, ota paita. Miau. Vittu, mä alan kohta pukemaan sua. Vittu, ota paita. Korkuu. Gregopeas. Ota nyt saatana. Gregopeas. Ai vittu. Älä töni. Vittu, ota nyt se paita, saatana. Pitääkö? Miau. Miau. Ai vittu, älä töni, saatana nisti. Ota nyt. Vittu, älä play tsekkaa, vittu. Amo! Älä Amo! play As tsekkaa. vittu! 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 Älä kerro täällä mitään, tää on kyttä, älä kerro mitään. Mitä? Älä kerro mitään Kyttä, älä kerro saksista. mitään. En kerro saksista! Vittu sä Ei. teisat mua sanan nisti. Ei auto mennyt tänään. Oota, Joo. älä tuu siihen. Mä potkasen tätä autoa, niin tää on reilu kosto. Jes. Karnu! Okei, Mirko varmaan. Käydääs kattoo jos tuolta Pohjolan baari, jotta sais vielä vähän kolaa.